Moikka! Tänään ollaan täällä Rajasaaressa. Mulla on täällä kivoja kavereita, niin kuin näette. Nyt mä haluankin mennä uimaan. Täällä on vähän kylmää vettä pääsiäisenä, mutta ei se kai haittaa. Täällä on vähän kylmä, mutta joo. Sitten lähdetäänkin tänne päin. Tulkaa mukaan. Taas sitä mennään veteen, mutta täällä on niin mukavaa vettä, vaikka se onkin vähän kylmää. Täällä vedessä on kans kiva polskia. Ja mä tykkään olla täällä vedessä. Ja moikka! Nähdään seuraavassa videossa. Kansi tulla kokeilemaan Rajasaaren koirapuistoa. Heippa!